Palmikkoa tehdään tarpeeksi pitkälti niin, että on nirkon kohta. Nirkko tehdään siihen puolimmaiseen pariin, mikä on ulommaisena, ja laitetaan neula ensimmäisen alta ja toisen päältä. Sen jälkeen kiepautetaan neula päinvastaiseen suuntaan, nypylöiden välistä alas ja lankojen välistä ylös ja sinne reikään. Noin. Kierre siihen pariin, jolla ei tehty mitään, ja jatketaan palmikon tekemistä. Laitetaan palmikko apuneulan taakse keskellä, näin. Ja viimeisellä kertaa, kun käyrään tuossa keskiosassa, niin palmikot kiinnitetään kaikki toisiinsa. Tarpeeksi taas palmikkoa. Ja nirkko. Vasemman puolimmaisen alta, oikean puolimmaisen päältä, neula päinvastaiseen suuntaan, nypylöiden välistä alas ja lankojen välistä ylös ja sinne reikäänsä. Jatketaan palmikon tekemistä niin kauan, että ollaan kukkasen reunassa. Otetaan neula pois. Koukutaan niin, että toinen pari vedetään reiästä lenkille. Toinen pari siitä lenkistä. Kaikki kierteet pitää poistaa, jotka on lankoihin koukuttamisen aikana tullut. Noin. Kiristellään hyvin. Kaikki löysät pois. Tehdään vähän matkaa palmikkoa vielä tähän suuntaan, niin saadaan palmikkoon tasainen alku. Käännetään työ. Ja tehdään seuraava nirkko.